Kainuun korvesta, niin onpa joku auttunut kovalla vauhdilla. On mennyt tulla meille perinnepirttiin ihan. Tuonne on jäänyt takapuskuri, on jäänyt. Ja kumipäin se on sitten ajanut. Tuosta se on mennyt vinossa ja tuolta se on noussut sitten ylös. Aikamoinen hurjastelija. Tuonne on jäänyt takapuskuri sitten. Onpa niitä monenlaisia urheilijoita. Joo, tämmöstä tältä Kainuun korvesta. Niin se autohan on tuolla leväyspaikalla. On se tuolla noin.